Moikka! Mä oon Teija ja mä toimin Dr. Oetkerin Hyvän pizzan lähettiläänä. Me ollaan tulossa kaveri kylään ja mä ajattelin yllättää sen tyttöjen illalla. Mulla ei ole hirveästi ollut aikaa leipoa itse mitään, niin onneksi meillä löytyy ratkaisu pakastealtaasta. Illan tarjottavana olisi Ristorante Uutun suklaapizza, pizza dolce al chocolate. Mua voi kans seurata someissa, mä pistän ne tähän alle näin. Ja nyt vaan ootellaan tätä mun kaveria, sillä tuntuu kestävän jonkun aikaa ja tää näyttää kyllä mun pakolaista. Moikka! Ehkä se ei huomaa, että mä oon jo syönyt. Ai sika hyvää.